Mä oon hyvä tekemään pneumatiikkakytkentöjä. Olen hyvä ravihevosten kuiskaamisessa. Editoimisessa mä oon itteni mielestä aika hyvä. Mä oon hyvä vuorovaikutuksessa. Hyvä tiedonhaussa. Mulla on hyvät sosiaaliset taidot. Räppääminen ja valokuvaaminen. Hyvä suunnittelemaan asioita. Hyvä kohtaamisissa. Hyvä laulamaan. Hyvä robotiikassa. Hyvä piirtämään kädillä. Aika hyvä tuottamaan luovaa sisältöä. Mä oon hyvä kuuntelemaan ihmisiä. Mä oon hyvä tekemään kotona semmoista pientä puntaremonttia. Mä oon hyvä puhumaan. Oon hyvä ohjaamaan opiskelijoita. Osao. Kaikki on mahdollista.